Loton pelaajien käytössä on erilaisia tilattavia palveluviestejä. Tällaisia ovat esimerkiksi loton tulosviesti, voittoviesti tai vaikkapa kestopelaamisen loppumisesta kertova kestopelimuistutus. Palveluviestejä voi tilata sähköpostiin tai tekstiviestillä. Mikäli et aina ehdi television ääreen jännittämään lauantai-illan lottoarvontaa, loton tulosviestillä saat arvotun pelirivin sähköpostiisi arvonnan jälkeen. Tulosviestissä on loton arvotut numerot, jokerin numero ja kierroksen voittoennuste. Voit tutustua kaikkiin saatavilla oleviin loton palveluviesteihin ja hallinnoida niitä kirjautumalla pelitilillesi osoitteessa veikkaus.fi. Voit olla myös yhteydessä asiakaspalveluumme, jossa kerromme lisää palveluviesteistä ja halutessasi aktivoimme palveluviestit käyttöösi. Thank you.